Moro, mä oon Tässä tulee muutaman sananen venäläisten turistiviisumin kiellosta. Tai pikemminkin siitä, miten Marinin hallitus tässä asiassa viivytellessään ja venkoillessaan aiheuttaa koko Euroopalle aikamoisen moraalisen ja turvallisuuspoliittisen dilemman. Ja nimittäin Ylen A-studiossa eilen oli puhumassa Viron ulkopoliittisen instituutin johtaja Kristi Raik ja ulkoministeriön konsulipäällikkö Jussi Tanner. Ja Jussi Tanner vetosi tässä keskustelussa siihen, että ulkoministeriön tulkinta on EU-lain mukainen ja näin ollen turistiviisumeita ei Suomessa voida kategorisesti venäläisiltä kieltää. Ja, ja tota, Raik tietenkin Oikeutetusti ihmetteli tätä tulkintaa siihen nähden, että Baltian maat ja Puola esimerkiksi on tehneet tämän turistiviisumin kiellon tai ovat kieltämässä ne ja he eivät näe mitään estettä tälle kiellolle EU-lain puitteissa. Ja niinpä meillä onkin kummallinen tapa jälleen kerran Suomessa tulkita lakia vähän eri tavalla kuin sitä muualla tulkita. Toki ei ole mitään erityistä syytä välttämättä syyttää nimenomaan virkamies Jussi Tannerta. Hän, vain tulkitsee lakia ja, ja tuota, elää niiden lainsäätäjien antamien viitekehysten puitteissa. Vastuuhan lopulta on hallituksella, ja erityisesti meidän pääministerillä. Ja, ja tuota, pääministeri jo elokuussa voivotteli äh, Oslon pääministerikokouksessa, että ei ole oikein, että venäläiset voi vapaasti matkustaa Euroopassa. Ja hän on tietenkin tässä ihan oikeassa, mutta mitä, äh, mitä hallitus Marinin johdolla on tälle asialle tehnyt? Ei käytännössä yhtään mitään, vaan edelleen äh, tulkinta on se, että ei voida EU-säännösten ja lakien puitteissa näitä viisumeita venäläisiltä turisteilta evätä. Ja, ja hallitus itse ei ole valmis ilmeisesti tekemään lakiesitystä, jolla voitaisiin siirtyä tuonne Baltian maitten ja, ja Puolan linjalle ja näin ollen estää ää, meidän ää, rajojen, tai sanotaan, että höveli-rajapolitiikka ja sen hyväksikäyttö ää, venäläisten turistien ja, ja jopa muiden tämmöisten vihamielisten vaikuttajaagenttien hyödyntämiseksi. Äh, sanon tämän siksi, että et Venäjä on 2000-luvulla toteuttanut Euroopassa useita salamurhia näiden turistiviisumien turvin, esimerkiksi äh, legendaarinen Skripalien murhayritys äh, Iso-Britanniassa, jo, joka toteutettiin äh, turistiviisumien äh, avulla, on toki muitakin. Äh, jos haluatte näihin tutustua, niin kannattaa lukea tämä Heidi Blakein tappolista, Kremlin salamurhaohjelma ja Putinin sotaa länttä vastaan, joka aika ansiokkaasti avaa esimerkiksi tämän Skripalien keissin, mutta myös monta muutakin salamurhaoperaatiota Euroopassa, jotka on Putinin käskystä toteutettu, ja kyse ei ole aivan pienestä määrästä salamurhia ja aivan pienestä määrästä kuolleita Putinin vihollisia. Joten senkin takia tämä, tämä tuota, turistiviisumi, erityisesti, tai venäläisten turistiviisumi, erityisesti tässä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa tulisi ehdottomasti Eväätä. Se totta kai asettaa venäläiset kategorisesti ää, tietynlaiseen asemaan, niin kuin Jussi Tanner tuossa A-studiossa sanoi, mutta mut, se, on, se on hirvittävä harmi, mutta ikävä kyllä Venäjä käy tällä hetkellä sotaansa Ukrainaa vastaan laitonta sellaista, ja, ja tota, kuten tiedämme, niin, niin tota, näitä vaikuttaa on pitkään Euroopassa liikkunut Putinin käskystä. Toinen asia on se, että, että, että rikkaat venäläiset, jotka todennäköisesti suurin osa tukee tätä sotaa, niin pystyvät käyttämään Suomea kautta kulkumaana matkallaan muihin Schengen-maihin. Joten vaikka, vaikka, Puola ei haluaisikaan venäläisiä turistiviisumilla maahan, niin Suomen kautta sinne sitten pääsee. Ja, ja, Euroopassa on toki muitakin aukkoja tässä rajaturvallisuudessa, mutta mun mielestä suomalaiset voisivat tehdä osansa ja, ja kieltää tämmöisen. On aivan älytöntä, että Helsingin Vantaalla on 1400 äh, luksusautoa tai jonkin sortin autoa äh, parkissa äh, ja, ja tota, venäläiset äh, mahdollisesti oligarkit tai, tai rikkaat, niin käyttää Suomeen läpikulkumaana äh, paetakseen. Äh, niitä ongelmia, joita ovat itse olleet luomassa tuolla Venäjällä. Mutta mut tuota, vielä yksi iso ongelma tässä asiassa on se, että et turistiviisumit mahdollistaa venäläisille Venäjälle asetettujen talouspakotteiden kiertämisen. Ja tästäkin tuli äh, juttu jo äh, elokuussa. Venäläiset yrittävät ostaa erilaista elektroniikkaa, droneja ja kaikkea muuta, mitä voidaan käyttää esimerkiksi ää, tuota, sotateollisuudessa. Ja, ja se, että meneekö nyt jos joku tietty laite vaikka venäläisen sotateollisuuden käyttöön, niin en tiedä, mutta semmoista riskiä ei mun mielestä ole mitään syytä ottaa, vaan turistiviisumit yksinkertaisesti veks ja, ja stoppi tämmöiselle ää, yritykselle kiertää pakotteita, jotka on olemassa aivan hyvästä syystä. niitä voi, Niiden poistamista voidaan katsoa sitten, kun Venäjä on vienyt viimeisenkin miehen ää, pois Ukrainan alueelta, ja tuota, Ukrainalle on kokonaisuudessaan palautettu ne alueet, jotka heille kuuluu. Mutta tämä on aika tämmöistä tyypillistä äh, marinin hallituksen äh, venkoilua ja vastuun siirtelyä, että esimerkiksi laitetaan äh, virkamies kertomaan tuonne julkisuuteen, että miksi ei voida säätää sitä, tätä tai tuota lakia tai tulkita sitä äh, sillä tavalla, kun sitä ehkä pitäisi. Missä on ulkoministeri Haavisto? Ei ole viime kuukausina paljon näkynyt. Pääministeri äh, pakoilee pakoilee tuolla Euroopassa, voivottelee ja kohottelee vaan hartioita, että no hitsi kun ei tämä ole oikein, mutta ei ole esittänyt hallituksineen mitään lakikorjauksia. Tästä tulee eittämättä mieleen pikkusen tämä, tämä tuota valko rajalla tapahtunut, tapahtunut tuota vaikuttamisoperaatio, kun tuota Valko-Venäjä alkoi siirtää, ja siirtää tuota porukkaa Puolan rajalle ja yritti tätä kuuluisaa hybridioperaatiota viime vuoden marraskuussa. Ja silloinhan Maria Ohisalon, siis meidän sisäministerin johdolla, Leviteltiin taas kerran käsiä, että no eihän Suomi nyt voi lähteä rajoittamaan tuota, ihmisten turvapaikahakua ja kyllä, kyllä täytyy valko, se valko tulevat turistit päästää Puolaan ja niin edespäin ja niin edespäin. Jälleen kerran tehtiin myyrän työtä, Putinin puolesta, vaikka lain tulkinnat kuulemma olisi tavalla tai toisella taipuneet siihen, että näin pitäisi pystyä tekemään. No edelleen on hirvittävän epäselvää, että taipuuko se laki vai eikö se taivu. Mutta ainakin sisäministeri oli sitä mieltä, että et tuota, jollain tavalla Suomen pitäisi pystyä taipumaan mahdollisen hybridioperaation edessä, jos semmoisen vaikka Venäjä meidän ää, tuota, rajan takana, järjestää. Ja, ja tuota, lopulta niin, myös pääministeri Marin sanoi, että Suomi ei hyväksy vaikuttamista omilla rajoillaan, mutta ei, ei ymmärtääkseni ole tehty mitään lakimuutosta, joka sen sitten lopulta estäisi. Jos nyt tulisi hirvittävä tuota, turvapaikanhakijavyöry tuonne Venäjän rajalle, vaalimaalle vaikka, niin ei mulla ole mitään, mitään tuota, lupausta siitä, etteikö vihreä sisäministeri, ei nyt ohisalo just tällä hetkellä, mutta etteikö he olisi vetoamassa samoihin lakeihin, että ei me voida estää sitä. Meidän täytyy ottaa kaikki hybridioperaation työnnetyt tuota, reppanat sitten meidän raja yli. Ja, ja, tuota, haluan vain korostaa siis, että, että, kyse on siitä, Kyse ei siis ole siitä, että viranomaistulkinta olisi välttämättä väärä. Se saattaa olla ihan hyvin meidän lain puitteissa oikeakin. Ongelma on se, että meidän vastuulliset poliitikot ja vastuuministerit ei ole valmiita tekemään tälle asialle mitään. Ja on aivan ilmiselvää, että nimenomaan turistiviisumit on syytä kieltää venäläisiltä. On muita hyviä syitä, jolloin venäläiset saattaisi maahan päästä, perheen yhdistäminen esimerkiksi, mutta ei missään tapauksessa turistiviisumi, jolla voi päästä maahan vihamielisiä vaikuttajaagentteja pakotteiden kiertäjiä, mahdollisesti oligarkkeja tai, tai muita rikkaita, tai yleisesti ottaen venäläisiä, jotka vaikka tukee Putinin sotaa Ukrainassa. Mutta tämän pidemmittä puhetta tähän. Toivon, että Marinin hallitus saisi edes tässä asiassa itsensä niskasta kiinni, ja jos ei saa, niin sitten ehkäpä ensi eduskuntavaalien jälkeen korjataan nämäkin ongelmat, sitten kun meillä toivottavasti on kyvykkäämpi hallitus. En malta olla muistuttamassa, että muistuttamatta, että puolen vuoden päästä muokin voi äänestää eduskuntavaalien, Uudellamaalla, ja jos haluatte tukea tätä kanavaa, niin kipaskaa äkkiä Patreonin. Sen pidemmittä puheitta palaamaan asialle. Se so,